Saran fanit, millaiseen vapaa-ajan viettoon te ette koskaan lähtis? Mä en lähtis kenenkään tuntemattoman mukaan, enkä pimeällä mihinkään jonnekin pelottavaan paikkaan. Mä en lähtis itse koskaan hyppään bensihyppää, koska mä pelkään korkeita paikkoja. Mä en lähtis koskaan mihinkään vaellukseen minnekään metsään, koska mulla on niin huono suuntavaisto. En lähtis kyllä ainakaan bensihyppäämään ihan terveydellisistä syistä ja riskeistä. Enkä myöskään ottais varmaan missään festareilla tatuointia tai lävistystäkään. No, mä en ainakaan lähtis mitään syömään mitään epämääräistä missään, jos tarjottais, jos ei niinku vaikka kuin yllyttäis, niin ei tekis mieli. Ei edes kesäfestareilla. Ei edes kesäfestareilla. Vaikka itse pidän laskettelusta ja harrastan laskettelua paljon, että myös teekkarit osallistuvat paljon tällaisiin opiskelijalaskettelutapahtumiin, niin siellä kun on näitä on-off rinteitä, missä niin ei ole rinnehuoltoa ja niin kun lasketaan rinteiden ulkopuolella esimerkiksi kalliosiakin rinteitä, niin semmoiseen en kyllä lähde edes yllytettäessä. Olkaa rohkeasti arkajalkoja!